olin sotaveteraaniyhdistysten jäsen niiden perustamisesta lähtien. Ensin Turussa, sitten täällä Raisiossa. Mutta en ollut sitten kovin innokkaasti mukana muuta kuin palvelutehtävissä. Mä olin tottunut tuntemaan koko maakunnan jo omassa ammatissani, kaikki ihmiset tuntemaan. Ja olin mä oppinut tuntemaan myöskin sitten näitä hallintotehtäviä. Raision valtuustossa olin 24 vuotta mukana ja kirkkohallinnossa samalla tavalla. Niin mulla oli tämmöistä hallintokokemusta kyllä aika paljon. Ja niin kävi sitten, että kun vaali oli valmisteltuja tehty, en minä ottanut siihen valmisteluun ollenkaan osaa, kun mä ajattelin, että sen tekevät sitten ne, jotka haluaa tämmöisen luottamuksen antaa. Ja tulin vuodesta 1986 lähtien niin puheenjohtajaksi valituksi. Ja olin siinä nyt sitten vuoteen 2003 saakka, eli 16 vuotta yhtä mittaa. Ja sinä aikana saatiin aika paljon aikaan. Saatiin yhteistoimintaa eri rintamiesjärjestöjen kesken, sotainvaliidien kesken, veteraaniin verrattuna, koska ne on toiminut kokonaan erikseen, niillähän on oma lakinsakin. Minä olen kyllä invalidi, mutta mä olen niitä vähäprosenttisia, että mä kuulun siihen voimakkaaseen sotainvaliidijäsen kyllä olen, mutta en ole siellä ollut tehtäviä mukana. Mutta sain yhteistoiminnat aikaan. Sitten kun ensin olin saanut maaherran taakse sille, että maakunnassa täytyy saada tämmöinen yhteistoiminta-aika. Pirkko Työläjärvi tuli maaherraksi ja hän oli tavattoman myötämielinen ja asettu mun tukijakseni. Ja me saimme aikaan sen, että yhteistoimintaa tuli ja veteraanit kuuluvat, sotaveteraaniliiton miehet kuuluvat samaten, samoin rintamaveteraaniliiton miehet kuuluvat tämmöiseen yhteistoimintaan niin, että ei siis samoja tehtäviä tehdä jokaisessa erikseen. Ja se nythän on olemassa sitten valtakunnallinen tämmöinen liitto, jossa nämä kaikki liitot ovat hyväksyneet tämän toiminnan miinanraivaajia myöten. No, henkilökohtaisesti en ole joutunut mihinkään vaikeuksiin, mutta olen tiennyt sen, että ongelmia on paljon ollut. Ja varsinkin sitten maan hallinnon kanssa, joka nyt oli sota-aikana, luvaili kaiken näköistä, että sitten kun sota on käyty, niin kyllä sotilaat hoidetaan sitten. Ja onhan niitä hoidettu. Ei Suomi ole huonosti käyttäytynyt, mutta se on aina ollut rahasta kiinni sitten vaan. Mutta uskallanpa väittää, että ei oikeastaan missään valtakunnassa sen parempaa veteraanien hoitoa ole kuin Suomessa. Ainoa ongelma on nyt tällä kertaa se, että valtiovalta ei ole lupauksia pitänyt. Kun alun perin näitä sotaveteraanien hoitorahoja budjetissa ratkottiin, niin selitettiin aina, että kun päätetään nyt sitten, että on määrätty summa, joka käytetään siihen, niin sitä pidetään sitä summaa kokonaisena, vaikka sotaveteraanien lukumäärä vähenee, niin saadaan tehokkaampaa hoitoa sitten niille, jotka jäävät elämään. Ja nyt ihan viime tingassa sitten, viimeisessä talousarvion käsittelyssä, niin otettiin pois se säästynyt raha. Valtiovalta ei toteuttanutkaan sitä lupausta. Se olisi tuottanut aika paljon paremman hoidon ja sillä tavalla, että kotihoitoon olisi voinut, kun nykyään ollaan kaikki jo, jotka ovat semmoisia, että ne voisi kotona olla, että ne saisi enemmän apua kuin mitä nykyään saadaan. Se apu on ollut alun perin vapaaehtoista, mutta nyt sitä saadaan jo hiukan kuntien ja valtionkin avustuksella, mutta ei riittävästi. Kun jokainen sotaveteraani perhe, on niitä sitten yksi tai kaksi tai useampia, niin ne saisivat parhaiten elämänsä menemään, jos ne sais asua kotonaan ja saisivat avun sinne. Ja tätä asiaa on saatu aika paljon eteenpäin jo, jopa sillä tavalla, että siis heikossa asemassa oleville veteraaneille, niin niille toimitetaan ruokaa kotiin
ja niille toimitetaan lääkintähoitoa kotiin, jos se on kunnallista toimintaa. Se kunta maksaa sitä, mutta valtio maksaa myöskin osaltaan. Ja tällä tavalla voidaan tulla toimeen. Mutta vielä on kuitenkin semmoisia veteraaniperheitä ja yksityisiä henkilöitä, jotka tarvitsisivat esimerkiksi kuljetusapua ja muuta enemmän kuin mitä ne saavat.